Tämän saarnan jälkeen puhutaan sitten uudelleen rahoituksesta, koska se liittyy myös tähän alle markkinahintaan ostamiseen. Asuntosijoittajat pelaa vakuuksilla. Ne ei odota aina, että niillä olisi taas uudestaan se 30% omarahoitusosuus kerrytettynä, vaan ne pelaa vakuuksilla. No mitä tämä vakuuksilla pelaaminen sitten tarkoittaa? Niin kuin mä äsken sanoin, niin asuntosijoittajat ei odota, että niillä on tämä 25% tai 30% omarahoitusosuutta, vaan ne käyttää vapautuneita vakuuksia, että ne saa uutta lainaa uuteen asuntoon. Pankki antaa jokaiselle asunnolle tyypillisesti 70 tai 75% tämmöisen vakuusarvon. Eli se tarkoittaa, että se pankki rahoittaa sitä kohdetta vain tämän verran per asunto. Ja sitten se ottaa tämän osakekirjan itselleen. Eli sinä annat osakekirjan pankille, jonka arvo on 100 000 euroa, ja pankki sanoo, että okei, tätä 100 000 euron osakekirjaa vastaan me annetaan sulle 70% lainaa, tai 75%, joskus 80%, se riippuu pankista. Tämä on sen takia, että jos kaikista pahin kävisi, ja sä et voisi maksaa sun lainoja takaisin, ja se pankki joutuu myymään sen asunnon, että se saa omat rahansa takaisin, niin se laskee, että worst case scenario, eli pahin asia, ja vaikka kuinka hinnat laskis, niin sen pitäisi pystyä saamaan ainakin 70% siitä alkuperäisestä ostohinnasta, vaikka kuinka maailma menisi ja asuntojen hinnat laskis, niin pankki uskoo, että ne laskee yli 30%. Eli pankki ajattelee, että jos hän antaa sulle 70 tonnia lainaa ja sä et pysty suoriutumaan näistä velvoitteista, he joutuu myymään sen asunnon, niin jos sä oot ostanut sen 100 tonnilla, niin tapahtuu mitä tahansa, kyllä hän nyt 70 tonnilla sen saa myytyä ja silloin saa omat rahansa takaisin. No koska pankki rahoittaa vaan sen 70%, niin meidän pitää 30% sitten viedä pankille jotain muuta rahaa. Yleensä se on varsinkin asuntosijoittamisen alkumetreillä omaa rahaa, mutta mitä enemmän sä etenet, niin harvoin me viedään pankille enää sitä täyttä 30% omaa rahaa. Eli silloin meidän pitää antaa pankille jotain muuta vakuutta, että pankki antaa meille lisää lainaa, koska sitä ostettavaa asuntoa vastaan pankki antaa vain sen 70%, niin sitten, että me saataisiin lisää lainaa sieltä, niin pankki haluaa muita vakuuksia. No muita vakuuksia voi olla esimerkiksi vanhempien asunto tai toinen sijoitusasunto, kesämökki, osakkeet, metsä, mutta pankki arvottaa näitä vähän eri lailla. Esimerkiksi osakkeita vasten pankki yleensä antaa lainaa vain 50% tai jossain tapauksessa vähemmän. Metsästä mun mielestä oli myös vain 50% sen arvosta. Tämä vähän vaihtelee pankista riippuen. No, asuntosijoittajat ketjuttaa näitä vakuuksia. Eli se tarkoittaa sitä, että jos sä ostat asunnon, joka maksaa 100 000 euroa, niin pankki antaa sille vakuusarvon 70 000 euroa. Yleensä nämä eroavat, mutta pidetään tässä esimerkiksi tämä 70 000 euroa. Eli se tarkoittaa sitä, että saat 70 000 euroa sille, sitä vasten lainaa. No sä maksat vuosittain 5000 euroa lainaa takaisin, eli sulla vapautuu tästä asunnosta vuosittain vakuusarvo 5000 euroa. Ja jos pankki antaa aina 70% sitä osakekirjaa vasten lainaa, mutta jos sä maksat takaisin sitä lainaa, niin vaikka esimerkiksi 2 vuoden päästä sulla on lainaa enää 60 000. Eli silloin pankilla on osakekirja, jolla saa 70 000 euroa, mutta sulla on ottanut vain 60 000 euroa. Eli silloin siellä on 10 000 euroa vapaata vakuutta. 2 vuoden päästä sä ostat uuden asunnon 100 000 eurolla. Ja sitä vasten pankki antaa taas sen 70 000 euroa lainaa, mutta koska sä oot maksanut jo 10 000 euroa sitä ensimmäistä lainaa takaisin, niin saat toiset 10 000 euroa pankilta lainaa sitä ensimmäistä asuntoa vasten, koska siellä sulla oli enää 60 000 jäljellä ja se osakekirja antaa sulle 70 000 lainaa, niin sä voit ottaa sen 10 000 euroa sit ja käyttää sen tähän toiseen asuntoon. Ja silloin sun tarvii enää maksaa 20 000 omaa rahaa tai vielä jostain muualta hankkia lisää vakuuksia. No lainan takaisinmaksu ei ole ainoa, millä niitä vakuuksia voi vapauttaa.
että jos sen asunnon arvo nousee, eli jos sen asunnon arvo nousee vaikka 120 000, niin sitten se pankki on valmis lainoittamaan sitä asuntoa vasten 70% siitä uudesta 120 000, eli 84 000. Ja sä oot ottanut vain 70 000 lainaa, eli siellä olisi 14 000 vapaata vakuutta. Plus sä oot maksanut sitä lainaa takaisin 2 vuotta, eli siellä onkin yhteensä 24 000 vapaata vakuutta, minkä sä voit käyttää johonkin muuhun. Kolmas tapa, miten sitä vapaata vakuutta saa, on, että sä ostat sen asunnon alle markkinahinnan. Siitä puhutaan kohta. Tässä ensimmäisessä pylväässä on asunto, joka maksaa 100 000 euroa, eli 100 koota. Ja se on myöskin sen arvo. No sitten, niin kuin äsken puhuttiin, se pankki rahoittaa siitä 70%, ja me pistetään omaa rahaa 30%, eli 30 000. Se on toi harmaa. No meillä on 25 vuoden laina-aika, mikä tarkoittaa, että vuosikaupoista meidän laina on lyhentynyt 2800 euroa. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä ei ole enää 70 000 euroa lainaa, vaan nyt meillä on 67 200 euroa lainaa jäljellä. Eli siitä asunnosta me omistetaan 32 800 euroa. Sitten me ostetaan uusi asunto, ja se on tämä ruskea pylväs, ja siihen pankki antaa normaalisti 70% sitä vasten, uutta asuntoa vasten lainaa. Mutta sitten sen lisäksi tässä tapauksessa pankki antaa vielä uudestaan 2,8% sitä vanhaa asuntoa vasten lainaa. Eli nyt tässä tapauksessa meidän ei tarvitse pistää enää 30% omaa rahaa, vaan me pistetään 27,2% omaa rahaa. No kuten te näette, tämä on siis aika hidasta. Ja näin tämä menee normaalisti, kun ostetaan niitä markkinahintaisia kohteita. Jos ei se asunnon arvo nouse, niin aika hitaasti 2800 euroa vuodessa voidaan vapauttaa sitä vakuutta, ja meidän pitäisi sitten joka vuosi kerryttää jotain 27 000, sitten 23 000 euroa omaa rahaa, ja se on aika hidasta. No tästä päästäänkin hypertärkeään asiaan numero 3. Hypertärkeä asia numero 3 on se, että kun me ostetaan alle markkinahinnan, me voidaan uudelleen rahoittaa niitä asuntoja, ja sitä kautta me voidaan nopeuttaa taas tätä lumipalloa. Nyt otetaan sama esimerkki, mutta niin, että me ollaan ostettu se alle markkinahintaa. Eli taas ensimmäinen pylväs vasemmalla, vaaleanpunainen, on se 100 000 euron asunto, arvo on 100 000, mutta hei, me maksetaan siitä vain 80 000, eli me saadaan heti kättelyssä 20 000 euroa. No koska me maksetaan vain 80 000 euroa, niin siitä 80 000 eurosta se pankki sanoo, että okei, sä maksat tästä 80 000 euroa, me rahoitetaan tästä se 70%. Eli aina yleensä kaupan teon yhteydessä se pankki katsoo sitä ostohintaa, ei sitä arvoa. Se arvo tulee myöhemmin. Mutta kaupantekotilanteissa pankki antaa meille 80 000 euron ostokseen 56 000 euroa lainaa, joka on siis 70%. Ja kun me otetaan 56 000 euroa lainaa, nyt ollaan kolmannessa pylväässä, me pistetään omaa rahaa 24 000 euroa, eli se 30% siitä ostohinnasta. No vuoden päästä se laina on lyhentynyt taas 25 vuoden lainajalla 2240 euroa. Se on helppo laskea. Eli jaetaan se koko lainamäärä vaan sillä 25, niin tulee 2240 euroa. Eli vuoden päästä mikä on tilanne? Meillä on asunto, jonka arvo on 100 000 euroa. 20 000 euroa siitä me saatiin heti kättelyssä, eli se on meidän omaa pääomaa siitä asunnosta. Sitten meillä on laina jäljellä 53 760, ja sitten meillä on omaa pääomaa oli 24 000, mutta nyt koska me maksettiin sitä lainaa takaisin jo 2240 euroa, niin nyt meillä on 26 240. Eli yhteensä tästä 100 000 asunnosta meillä on omaa pääomaa nytten 46 240.
Tämä tarkoittaa, että me omistetaan tästä asunnosta jo 46,24%. Ja tämä on vain siis vuoden päästä. Eli kun verrataan siihen edelliseen esimerkkiin, missä me ei ostettu alle markkinahintaan, niin me omistettiin vuoden päästä todella paljon vähemmän kuin mitä me omistetaan nyt. Mutta tämä menee vielä mielenkiintoisemmaksi. Sitten me halutaan ostaa, kun on tämä vuosi kulunut, toinen asunto. Tämän toisen asunnon arvo on kanssa 100 000 €, ja taas me ostetaan se alle markkinahintaan, eli taas maksetaan vain 80 000 €. Ja taas me saadaan tuolla ylhäällä toi harmaa laatikko, me saadaan taas 20 000 €. No pankki rahoittaa tästä taas sen 70%, eli kun me viedään tämän uuden asunnon osakekirja pankille, niin pankki rahoittaa siitä 70% siitä 80 000, millä me ollaan tämä ostettu. Eli taas pankki lainaa sen 56 000 €. No tämän lisäksi me ei haluta pistää taas tuota 24 000 € omaa rahaa, vaan me sanotaan pankille, että hei, siinä vuosi sitten ostetussa asunnossa, niin se on arvoltaan itse asiassa 20 000 € enemmän kuin mitä me maksettiin, plus meidän laina on lyhentynyt 2 240 €. No pankki rahoittaa aina sen 70% sen vanhan asunnon osakekirjaa vasten. Ja koska meillä on jo lainaa sieltä pankista, meillä on vielä lainaa 53 760 €, niin se miinustetaan siitä 70 000, mitä se pankki on valmis antaa meille siitä lainaa. Eli sinne jää 16 240 €. Eli sitä vanhaa asuntoa vasten me saadaan 16 240 € lisää lainaa. Uutta asuntoa vasten me saadaan 56 000 € lainaa. Tämä tarkoittaa sitä, että omaa rahaa pistetään 7 760 €. Nyt käydään vielä yksityiskohtaisemmin läpi toi, että miten me se vakuus sitä vanhasta asunnosta laskettiin, ettei se jää epäselväksi kenellekään. Eli vanhassa asunnossa meillä oli 20 000 € se, mitä me oltiin ostettu se alle markkinahinnan, eli me saatiin se 20 000 € tavallaan arvonnousussa. Sitten meillä oli lainaa alun perin 56 000, mutta vuoden jälkeen meillä oli lainaa enää jäljellä 53 760 €. Ensimmäisenä vuonna me maksettiin sitä lainaa takaisin 2 240 €, mikä on toi turkoosiosuus tuossa vasemmanpuoleisessa pylvässä. Ja näin ollen ensimmäisen vuoden jälkeen meillä oli omaa pääomaa 26 240 €. Eli meidän oma pääoma nousi sen verran sen vuoden jälkeen, mitä me maksettiin sitä lainaa takaisin. Eli meidän tämän asunnon velkavivu pieneni ja meidän omaisuus kasvoi ja me omistettiin tästä asunnosta sen verran enemmän, mitä me ollaan maksettu sitä lainaa takaisin. Mutta koska me ostettiin se alle markkinahintaan, niin me omistetaankin tästä asunnosta nyt tämän 26 240 lisäksi myöskin toi ylhäällä oleva 20 000 €. Sitten tokassa pylväässä vaihdetaan vähän näiden järjestystä. Eli ylhäälle pistetään pinkillä toi, paljonko meillä on lainaa jäljellä ensimmäisen vuoden jälkeen. Ja alas pistetään se kaikki, mitä me omistetaan. Eli toi, mitä me ollaan alun perin pistetty siihen rahaa. Sitten toi 2 240 €. Ja sitten toi 20 000 €, mitä me ollaan saatu siinä arvonnousussa. Yksinkertaistettuja. Meillä tästä 100 000 € arvoisesta asunnosta on lainaa 53 760 € ja loput on sitten meidän omaa pääomaa. Eli pankkia kiinnostaa, paljonko se arvo on. Se arvo on 100 000 €. Vakuusarvo on siitä se 70%, eli toi ruskea. Eli pankki myöntää ton ruskean verran meille lainaa siitä asunnosta. No, meillä on kuitenkin olemassa olevaa lainaa jo. Eli jos pankki antaa tuon ruskean verran meille tätä osakekirjaa vasten lainaa, niin sitten meidän pitää katsoa, että paljon meillä on olemassa olevaa lainaa jo. No, meillä on olemassa olevaa lainaa toi 53 760. Ja se me pitää miinustaa tästä. Eli toi, mitä vapaata vakuutta on tuolla ruskealla viimeisessä pylvässä, ja sen verran pankki voi antaa meille lisää lainaa, jotta se 70% tulee täyteen.
Tässä tapauksessa sen asunnon arvo on 100 000 euroa ja pankki antaa sitä osakekirjaa vasten meille 70 000 euroa lainaa. Mutta koska meillä on jo olemassa olevaa lainaa, sitä osakekirjaa, sitä nimenomaista osakekirjaa vasten 53 760, se tarkoittaa, että siellä on vielä 16 240 vapaata vakuutta, jota sitä osakekirjaa vasten voidaan nostaa uutta lainaa. No nyt kun meillä on täysin selvää, eikö olekin, että miten se vakuusarvo lasketaan, niin se lasketaan vähän eri tavalla silloin, kun on olemassa yhtiölainallinen kohde. Eli tässä esimerkissä on taas pylväs, jossa yhtiölainaa on 70%. Tämä on ehkä joku uudiskohde. Pankit on erilaisia, eli jotkut pankit laskee tämän eri tavalla, mutta suurin osa pankeista laskee tämän tällä tavalla. Eli otetaan se arvo, mikä on se 100 000 euroa, ja siitä meillä on yhtiölainaa 70 000 euroa. No, paljonko siitä on sen vakuusarvo? On taas se 70%, ja, eli 70 000 euroa. Ja siitä miinustetaan yhtiölaina, ja koska meillä oli jo 70 000 euroa yhtiölainaa, sen vakuusarvo on nolla. Ja tämä on ihan looginen tapa laskea tämä, koska se pankki haluaa pitää sitä osakekirjaa itsellään niin, että se on valmis vain 70% sitä velattomasta hinnasta lainaamaan rahaa. Mutta koska siinä on jo velkaa 70 000 euroa, niin se osakearvokirja ei ole heille minkään arvoinen. Eli uudiskohteissa harvoin on vakuusarvoa, koska se yhtiölainaosuus on niin iso. No miten tämä uudelleenrahoitus toimii sitten käytännössä? Eli se riippuu tosi paljon pankista. Tässä esimerkissä, mitä me ollaan nyt käyty läpi, se pankki antoi sitä lainaa vaan sen ostohinnan verran siinä alussa, mutta vuoden päästä hyväksyi, että sen arvo on oikeasti 20 000 euroa isompi ja antoi sitten uutta arvoa vasten lainaa. Ja sen takia on tosi tärkeää, kun me käydään pankkineuvotteluita ja valitaan sitä pankkia, että me kysytään siltä pankilta etukäteen, että miten se käytännössä menee heidän pankissa. Tästä puhutaan paljon siellä pankkiwebinaarissa ja mitä muuta pitää myöskin kysyä pankilta, mutta tämä on yksi oleellinen asia. Eli vaikka me saataisiin paras marginaali ja vaikka me saataisiin kaikista halvin kaikki ja kaikki muut hyvää, mutta jos se pankki ei suostu ikinä uudelleen rahoittamaan kohteita, niin se on asuntosijoittajalle ongelma. On olemassa pankkeja, jotka ei ollenkaan suostu uudelleen rahoittamaan. Jotkut pankit haluaa odottaa vuoden ja jotkut suostuu heti kauppojen jälkeen. Eli se oikeasti riippuu sitä pankista ja pankkihenkilöstä. Ja sen takia ennen kuin me sitoudutaan yhteenkään pankkiin, on hyvä selvittää, että miten se tapahtuu juuri siinä pankissa. Yleensä se pankki haluaa välittäjän tekemän arviokirjan siitä kohteesta. Eli meidän pitää silloin kysyä joltain välittäjältä ja yleensä maksaa hänelle, että voisitko arvioida tämän kohteen ja sitten kiikutetaan se arviokirja pankille ja sitten pankki hyväksyy sen uuden arvon. Jotkut pankit haluaa käyttää omaa välityssiipeensä, eli esim. OP ja mitä näitä on, säästöpankki, heillä on oma välittäjähaarat, välittäjäsiivet ja he haluaa sitten kysyä heidän omilta välittäjiltään. Jotkut pankit, heillä on tämmöinen strateginen yhteistyö jonkun tietyn välittäjäliikkeen kanssa, ja he haluaa, että se arviokirja haetaan sieltä. Ja jotkut pankit, esimerkiksi Nordea, heillä on nykyään oma järjestelmä, josta he katsoo niitä myytyjä kohteita samasta talosta, ja arvioi itse sen arvon sen järjestelmän mukaan. No, välittäjät perii sitä arviokirjan tekemistä tietysti rahaa yleensä, ei kaikki. Jos olet hyvä pataa jonkun välittäjän kanssa, voi olla, että ne tekee sulle ilmaiseksi. Ja jotkut välittäjät tekee tosi virallisen arviokirjan ja haluaa käydä siellä paikan päällä. Jotkut välittäjät voi tehdä halvemmalla, että ei tarvitse käydä paikan päällä, jos sä lähetät vaan vaikka valokuvia. Jotkut välittäjät sanoo kysyä, että riittääkö, että mä lähetän sähköpostin tästä asiasta. Ja sä voit sitten lähettää sen sähköpostin eteenpäin, ettei tee semmoista niinku virallista dokumenttia. Ja joskus se riittää, niin se voi olla vielä halvempi tai ilmainen. Mä en itse maksaisi tästä kuitenkaan ainakaan yli 150 euroa. USAssa, Singaporessa ja monessa muussa maassa
tämä toimii, tämä uudelleenrahoitus itse asiassa niin, että kun sä pystyt todistamaan sille pankille, että hei, tämän arvo on noussut, mä haluan lisää lainaa, niin se pankki siirtää sen lainan sun tilille kysymättä, että mihin sä aiot sen käyttää. Suomessakin tämä on joskus onnistunut näin, mutta mun kokemuksen mukaan erittäin harvinaista nykyään, että se pankki antaisi sulle vaan lainaa tuosta noin vaan tietämättä, mihin se tulee. Kerran mulle on tämä onnistunut, että mä en ostanut asuntoa sillä rahalla, mutta silloin mun piti toimittaa vaikka mitä vastikelaskuja, kuluja, remonttilaskuja, kaikkea tämmöistä, että mä voin todistaa, että se menee jotenkin niin kuin asuntoihin liittyvään asiaan, mutta tämäkään ei kyllä onnistu enää. Eli nykyään se on aika tiukkaa pankeilla, että he haluaa tietää, että mihin se tulee, että jos se tulee johonkin uuteen asuntoon, he haluaa sitten myöskin rahoittaa sen uuden asunnon ja antaa sitä vasten, sun pitää antaa sitä vasten se arviokirja. Eli täydellistähän olisi, jos he vaan pistäisi ne rahan sun tilille ja sitten sä pystyisit käteisellä ostamaan tavallaan aina kaikkea ja sitten uusia arviokirjoja varten hakeen uutta lainaa. Joillakin, joilla on vanhat pankkisuhteet, tämä vielä toimii näin, mutta nykyään haastavaa. No mitä on tärkeää ymmärtää tästä uudelleenrahoituksesta? Tämä on yksi asuntosijoittamisen lumipallon peruspilareista. Eli velkavivun ja sitä myöden uudelleenrahoituksen myötä varallisuuden kasvaminen nopeutuu. Kun me ostetaan alle markkinahinnan ja uudelleenrahoitetaan, niin meidän varallisuuden kasvu nopeutuu huomattavasti. Asuntosijoittaminen muuttuukin yhtäkkiä aika nopeaksi tavaksi kasvattaa omaisuutta versus siihen, mitä me ollaan ajateltu, että aina pitää säästää se 30% omarahoitusosuutta. Asuntosijoittamisella voi kasvattaa omaisuutta suht nopeastikin, jos löytää semmoisia kohteita, että ne on aina alle markkinahinnan, ja jos on semmoinen pankki, jonka kanssa tämä uudelleenrahoitus toimii joustavasti. Uudelleenrahoitus säästää veroilta, ja tämä on myös tosi tärkeää ymmärtää. Eli esimerkiksi me ostetaan asunto, jonka arvo on 100 000 euroa. 5 vuoden päästä sen arvo on 150 000 euroa. Jos me myytäisiin se asunto, me maksettaisiin luovutusvoittoveroa siltä osuudelta, mitä me ollaan voitettu, eli 50 000 eurosta. Me maksetaan siitä 20-34%, yritykset maksaa 20, yksityiset maksaa 30 tai 34, ja jos me nyt lasketaan 30%, niin veron jälkeen meille jää käteen voittoa 35 000 euroa, ja sillä me voidaan sitten ostaa seuraava asunto. Mutta se vanha asunto ei koskaan tuota meille mitään ja me ollaan maksettu hirveä määrä veroja. Versus, me ostetaan asunto 100 000 eurolla, 5 vuoden päästä sen arvo on 150. Me otetaan uusi laina sitä arvonnousua vasten ja me voidaan rahoittaa uutta kohdetta 70% vakuusarvolla. Eli 35 000 eurolla ilman, että me joudutaan myymään sitä asuntoa. Eli se arvo on noussut 50 000 euroa, siitä arvosta 70% pankki rahoittaa, eli 35 000 euroa, ja se me voidaan käyttää uuden asunnon omarahoitusosuuteen, ei makseta veroja, vanha asunto jää tuottaa meille siellä tuottoa vuosikausiksi eteenpäin. Myöskin tässä ensimmäisessä vaihtoehdossa me saadaan se 35 tonnia, eli me saadaan molemmissa tapauksissa 35 tonnia, mutta ensimmäisessä tapauksessa joudutaan maksamaan paljon veroja, toisessa tapauksessa ei makseta ollenkaan veroja. Ensimmäisessä tapauksessa meille ei jää sitä ensimmäistä asuntoa enää ollenkaan tuottamaan, toisessa tapauksessa meille jää sen lisäksi vielä se ensimmäinen asunto tuottaa ja kerryttää meidän omaisuutta. Eli tästä esimerkistä näkee, kuinka tärkeää on ymmärtää tämä uudelleenrahoituksen järjestelmä ja kuinka paljon parempi se on meille asuntosijoittajille kuin vanhan asunnon myyminen ja uuden ostaminen.